Tervetuloa kaikki taas tänne Inttiin seuraamaan Suomen nohevimpia alokkaita. Arvatkaa, kuinka paljon vaan kiinnostaa olla viikonloppu kiinni täällä. Nousehan ylös, nönnönnö. Alikersantti Kaila saapuu aivan tuota pikaa. Tilaajamäärien tarkastukseen aikaa! Älä viitti, mulla on ihan hyviä aikaa tässä vielä. Ei ole! Huomio. No niin, tämähän alkaa näyttää jo vähän paremmin. Hetkinen, mitä ***tia? Eikö täällä vieläkään ole tilattu kanavaa? Tilaatte sen kanavan nyt! Herätys! Mitä te vielä kuhnailette? Nyt ylös joka viikka! No niin! Ai että, alokaskauden ensimmäinen viikonloppu kiinni täällä. Jos ei kotiikävä vielä ole iskenyt, niin kyllä se on tää ensimmäinen viikonloppu sitten se viimeinen. Viimeinen paikka, missä se oikeasti iskee. Tätä kun pitää tehdä joka ikinen aamu. Mä en osaa tehdä näitä punkkia enää. Menikö se? Se meni! Tsekatkaa, mulla on nykyään tää lukko täällä. Mä voin lukita tän kaapin. Se on siinä, ja sinne ei kukaan pääse. Herra Alinker, sitten nyt kun on viikonloppu, niin kaikki vois mennä omaa tahtia syömään. Miten ois? Ja vähän puuroa, nassu. Te puuro syödään vikisemättä. Pidätte ne turpanne kiinni. Ei vaan, miksi teillä on jotain keittoa siinä? Onks teillä nyt jo siskomakkara keittoa? Aamupalana. Mä tykkään nauttia mun puurot aina niin, että Kekkonen kattoo mua suoraan silmiin tuolta. Mitähän kaikkea tänään on luvassa? Lauantai. Hei! Mennäänkö TV-tupaan odottamaan? TV-tupaan odottamaan? Mennään vaan. Okei, me voidaan mennä TV-tupaan. Kaikki lähti TV-tupaan. Miksi me kaikki kokoonnutaan TV-tupaan tänne? Puhuttele Jortikkaa! Nää on aina niin raskaita nää keskustelut Jortikan kanssa. Mä kuulin, että tulin armeijaan enkä kouluun. Anna kun arvaa, meillä on tänään oppitunteja. Eikö se riitä, että hikoilee kuin sika ja rutistaa paikat kipeäksi marssiessa? Puhuttele Nallukkaa. Ennen mä imin. Mutta mennä on, niin vaatteen vaan. Voi ei, tulen ihan varmasti reputtamaan kokeen. Isäpuoli kyllä häpeää, jos niin käy. No mitäs koekkalainen sitten? Ei nönnönnö, lyönkö vettoa? Lyönkö vettoa mistä? Siitä kumpi pärjää paremmin testissä tietty. Mitteepä sanot? Vai peleekätkö olevasti hymempi kuin minä? Onks meillä tänään palikkatesti? Mikäs siinä, olihan koulun matikkamestari. Totta kai kun mä oon asialainen. Matikka luonnistuu. Se oli ainakin 7 mulle. Sehän vuonna. Minä pyysin kohta lattia. Siis kuvaannollisesti. Betsit on veetty. Mitäs sitten? Puhuttelee Strandenia. Ja mitähän se tällä kertaa? Mitä sä haluat? No kun minun käskettiin puhua sinulle. Etkä sä voi käydä keskustelua niinku normaalit ihmiset. Ajattelin vaan tulla juttelemaan. No mene jonnekin muualle. Ei jaksa katsoa sun pärstää nyt. No sit meitä on 2. Tunne on molemmin puolinen. Jäpitä tuolilla. Minne me mennään jäpittämään? Hetkinen, meillä on nyt B1-koe. Kuka täällä pitää tätä? Luutantti Karhunkoski. On sitä suoraselkäisiä alokkaita rivissä. Onneksi minä olen yksi niistä. Nonniin, onhan kaikki saanut hyvin syötyä ja olo virkeä. Seuraavaksi teemme B1, eli peruskokeen 1A ja 1B. 1A koostuu loogisen päättelykyvyn tehtävistä, kun taas kokeessa 1B mittaamme ylipäätään soveltuvuutta armeijan tehtäviin. Oh no, peruskoe osa 1. Ei hemmet. Nyt pitäisi niinku aivot herätellä. Eli 1A-osio koostuu niinku päättelykykyyn liittyvistä tehtävistä. Oliko nää silloinkin näin haastavia? Miksi mä en muista? Niin valkoinen ympyrä, punainen 4, ne yhdistämällä tulee tämä. Keltainen 3 ja valkoinen ympyrä tulee toi, joten keltainen 3 ja punainen 4. Mitä mä sä valitsen? Tuosta. Ruksi, 4, pari palikkaa, sen on plussa, 4, palikat noin päin. Sit plussa ja risti yhdessä, joten se on toi, B. Valitse puuttuva palanen. No, tuo, D. Ei mulla hajoo nyt jo pää tähän touhuun. Mä näen tässä vaan epämääräisiä palikoita, mä en saa yhdistää yhtään mitään. Tätä pitää etsiä. 2 ympyrää, joo, samanpainoisia. 4 samanpainoisia. 4 painaa saman verran kuin 2 ympyrää. 3 painaa saman verran kuin 2 4. Mitä 4 on yhtä kuin 2 ympyrää, joten 2 4 on yhtä kuin 4 ympyrää, joten 3 on yhtä kuin 4 ympyrää. Mitä nää on? Mitä nää on? Mun aivot on solmus. Umpisolmu. Ei. Tässä ei ole mitään järkeä.
Mikä tää voisi olla? Vaikka hemetti tuo A. Kaikennäköisiä muotoja, olkoon vaikka tuo D. No tämähän on ihan selkeä B. Joo. Ja tää on kans ihan selkeä, tää on varma D. Mikä on sekvenssin seuraavaksi sopiva kuvio? 8 on yhtä kuin kysymysmerkki. No totta kai se on D. Mikä seuraavista on oikea kirjoitusmuoto? Yli, sota, jumala. Yli, sota, jumala. Yli, sota, jumala. Yli, sota, jumala. Varmaan yli, sota, jumala. Mikä seuraavista on muuttujen x-arvo, kun 1 plus 1 on 2? Nyt on niitä kysymyksiä, mitä minäkin ymmärrän. Kuinka monta saparoa on sijalla? Mä en tiedä, mitä sikoja nää on nähnyt, mutta mun mielestä niissä on yksi. Täyden seuraava sananlasku. Rakkaudesta se piip potkii. No en mä tiedä, potkiiko se varusmies rakkaudesta, mutta ainakin se potkii sängyssä kiukkusena, kun on viikonloppukines. Mikä seuraavista on viennin siirtymälain verrannollisuuskertoimen arvo? Miksi täällä tulee näin helppoja? Totta kai se on B. Totta kai se on B. Mikä on keltaisen valtion todellinen identiteetti? Mikä keltainen valtio? Se on teoreettinen valtio. Kuinka monta konsonanttia on sanassa avaruusvänrikki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jippii! Mitä tarkoittaa TJ-merkintä? Toimitusjohtaja, jäljellä olevien aamujen määrä. Tulen johto. Taika Jim. Tänään jäljellä. Paljonko on 1 plus 1? Yksi. Peruskoe osa 2. Oletko maanpuolustustahtoinen? Joo, todellakin. Uskotko papin parantavaan voimaan? Ainoastaan Age of Empires-peleissä. Onko sinulla ripuli 2 kertaa viikossa? Oletko joskus tupakoinut? En. Oletko koskaan ampunut ampuma-aseella? En ole koskaan ampunut. Onko sinulla usein keskittymisvaikeuksia? Joo, on. Kunnioitko isäsi? Kyllä. Tykkäätkö kosketella kiviä? Wait a minute. Uskotko pystyväsi punnertamaan penkistä yli 100 kiloa? No kyllä mä siihen uskon, mutta mä en siihen pysty. Ah, pystytkö punnertamaan penkistä yli 100 kiloa? En. Oletko punnertanut penkistä yli 100 kiloa? Kyllä. Pystytkö yleensä keskittymään tehtäviisi? Kyllä. Viihdytkö pimeässä? Kyllä. Muistatko mitä teit viime viikolla? En. Onko sinulla mielestäsi hyvä muisti? Kyllä. Oletko koskaan polttanut tupakkaa? Kyllä. Oletko hermostunut? En. Onko ulosteesi kiinteää? Kyllä. Oletko käynyt pyhiin vaelluksella? Kyllä. Silloin kun olin myös kukkakauppias. Jep. Koetko tämän testin olevan vaikea? Ei ollut. Tosi helppo. Vastaa asteikolla 1-5. 1 on täysin eri mieltä, 5 on täysin samaa mieltä. Olet todella tyytyväinen uuteen hiustyyliisi. 5. Odotat innolla ensimmäisiä metsäaamuja. 5. Olisit mieluummin kotona pelaamassa roolipelejä. 5. Tulet hyvin toimeen joukkuetoverisi kanssa. Sori, ei pysty. Olet fyysisesti huippukunnossa. Aivan tikissä. Humalassa kaikki on kivempaa, ei humalassa kaikki on vaikeampaa. Haet usein mielihyvää herkuttelemalla. No en pelkästään mielihyvää, vaan mielen terveyttä saa myöskin sotkusta, joten kyllä. Rakastat lenkkeilyä, vaan alikersantti Kailaksen kanssa, joten melkein samaa mieltä. Sisäistät yleensä hyvin lukemasi ja kuulemasi. Joo, kyllä, uskon. Anna vapaamuotoinen palaute testistä. Tää oli aivan ykkönen. Palauta koe. Joko on valmista? Oletko aivan varma? Selvä homma. Voitte poistaa. No niin, keskustellaanko me nyt sitten kaikkien tuloksista. Mielenterveys -4. Mitenkä meni Strandenilla koe? Mikä teet? Täyttä kusetusta koko paska. Entä Ritokari? Ei se lopulta niin paha testi ollut. Vai mitä mieltä olit? Aika haastava oli, pakko sanoa. Helppoa kuin heinänteko. Ei mitenkään erityisen helppo tai vaikea. Se oli helppoa kuin heinänteko. Oot aika fiksu tyyppi. Todellakin. Mitenkäs koekkalaisen testi? Kuulitko muuten mitä? Yhdeltä tyypiltä takavarikoitiin pehmopornoa hetkättelys. En mä halunnut puhua mistään pehmopornosta. Miten sun koe, koekkalainen? Saadaan varmaan pian tietää, kumpi voitti. Oppitunti suunnistus! Jos me jonnekin tällä oppitunnilla suunnistellaan, niin se on niin pilvilinnoihin. Sinne me suunnistellaan. Ei mua alkaa nyt jo väsyttämään. Mä en halua mennä nyt eturiviin, mä haluan tänne takariviin Apollionin viereen. Ehkä muuhun ei kiinnitä niin paljon huomioon sitten, että mä voin nukkuakin täällä. Hyvää aamupäivää, joukkue. Ot! Tänään tilavuoro suunnistuksen. Valokas nönnönnö, taasko meni unihiekkaa silmiin?
Ei sakeli, mitä tässä tapahtuu? Alkoiko sitä oikeasti nukkumaan? Jos kartan mittakaava on 1:25,000, niin montako metriä maastossa vastaa 1 senttimetri kartalla? Herra kersentti! 250 metriä. Olen kuullut unissa kävelijöistä, mutta unissaan luentoa kuunteleva oppilas on kyllä uusi juttu. Ah! Vastaus oli siis oikein nönnönnö, mutta yrittäkää pysyä ereillä vastedes. Kyllä kyllä. Missä alustan teille tietoa kartan sekä kompassin. Käy. Valokas nönnönnö, taasko meni unihiekkaa silmiin? Herra kersantti! Ja koordinaateista... Mä koitan nyt keskittää tohon hemmetin palkkiin. Tällä systeemillä voidaan ilmoittaa 100 kilometrin, 10 kilometrin, 1000 metrin, 100 metrin. Valokas te! Oliko hyvä kompassi? Monenko asteeseen astekompassin suuntakehä jaetaan? Kolme tonnia, herra kersantti! No kai se on 360. Hyvä, että edes perusasiat ovat kunnossa. No niin. Ei hemmetti. Esimerkiksi, jos haluaisimme ilmaista heidän aivastus! Kuinka pitkä tää oppitunti on? Mä oon torkkunut täällä jo 5 kertaa, joka kerta se on huomannut. Ei hyvää päivää. Pistari, alokas nönnönnö. Mitä? Missä suuntaan kompassin neula aina osoittaa? Herra kersantti! Pohjoiseen. Oikein sentään, mutta toivon teidän vuoksen, että tuo ei tullut puhtaalla arvauksella. Kenties olen puhunut jo tarpeeksi. Oh. En usko, että suunnistaminen tulee tuottamaan teille sen suurempia ongelmia. Ainakaan tällä ensimmäisellä kerralla. Oppitunti on päättynyt. Takaisin tupiin. Mars! Kuules, Leevi, paljon se häväri siitä yhdestä varusmiehestä olikaan. Herra kersantti, puhutteko minusta, koska minä hävitin silloin villasukat? Vai tarkoititteko vaan niinkun alokkaan hävärin arvo? Et jos niinkun alokas häviää vaikka metsään. Oliko tämä uhkaus? Aiotte hävittää minut sinne metsään niinkö? Mut meillä ei tänään mitään muuta. Iltatoimet vaan. Ja huomenna omaisten vierailu. Ehkä se koti-ikävä sittenkin helpottaa tänä viikonloppuna, kun saadaan omaiset tänne käymään. Stranded! Missä sun jalat on? Ootko sä tehnyt noista häväriä? Ensimmäinen alokas, joka hävitti jalkansa Intissä. Mitä? Raalinkersetti! Miten alokas Strandeen marssii noilla jaloilla? Mä alkaa itse vähän hajottaa tää marssiminen. Mä toivon, että näitä pystyis kippaamaan. Katos! 100 parhaan marssijan joukkoon. Palvelus on päättynyt. Ansaitit taitopisteen. Me saadaan avattua nyt taitopiste. Sotku tädin lellikki. Saat ilmaisen kahvin aina kun käyt sotilaskodissa. Ei kyllä me jotain tärkeämpää. Onko täällä marssimiseen liittyen jotain niinku edistysaskelta, että niitä pystyy skippaamaan tai jotain? Marssia! Voit ohittaa 1 lyhyttä marssia päivässä. Mä haluun ohittaa noita marsseja. Kiitos. Vihdoin sitä omaa aikaa. Mä voin käydä sotkussa vähän herkuttelemassa, mä voin käydä kuntosalilla nostelemassa punttia. Mitä? Onko ne sotilaspoliisit täällä? Ei kun sotkumobiili. Aivan. Miksi mä katsoin, että tää oli sotilaspoliisien auto? Ja nyt täällä on paras olla munkkeja tarjolla, ettei se Westerlunden ole käynyt kaikkia haalimassa jo heti. Kai täällä on munkkeja. On! Mitä sais olla? No haetapä munkkipöytää. Maistellaan, onko tää mistään kotoisin? 2 markkaa. Kiitos. Sotilaskodin tätien leipoma sokerimunkki. Käytä. Mielenterveyttä lisää. Mutta fyysinen kunto laski. Let's go! Big win. Mielenterveys on ihan huipussa. Mä oon tosi iloinen tänään. Pitäisikö mun vielä käydä tuolla liikuntakeskuksessa? Käydään nostaa vähän punttia. Mä en tiedä yhtään paljon kelloa, mutta kai mulla on aikaa tässä. Ah, täällä on urheilukenttäkin. Tai juoksurata. No mikäs tässä juostessa? Tässähän tää loppuilta menee. Jep, fyysinen kunto sen kuvan nousee. Kuinkas kaukana se kuntosali nyt olikaan? Mä en nyt yhtään enää tiedä, missä mä oon. Täällä tulee portit vastaan. Poistuuko mä puolustusvoimia alueelta? Mä lähden kotiin, pojat! Mä lähden kotiin! Mä löysin sen! Liikuntakeskus! Herranjestas, menisin jäädä auto alle. Noni! Päästäkää mut sisään, mä haluan mennä heittele koreja tuonne. Ainoastaan mitä me voidaan mennä tänne tekemään, niin nostaa punttia nähtävästi. Ah! Penkkipunnerus! Joo, se onkin ainoa laite, mitä tässä voi käyttää. Wow! Kato, kyllä nousee tanko! Kyllä nousee tanko, vieläkö menee? Oh no, iltatoimet! No minä olin täällä nostamassa vaan punttia, kato kyllä Strandeni olisi tyytyväinen nyt minua. Ihan kun mä se Strandeni hyväksyntää kaipaisin muutenkaan. Herra Rikersti, tullaan.
pinkka kasaa ja iltatoimet. Kävin ostaa punttia, Strander. Enkä haisekin. Okei, päiväpeitto, käytä. Tää on nopein pinkka, mitä on koskaan tehty. Ja sit vielä iltatoimet. Mä en oo käynyt paskallakaan 4 päivää. Ja iltavahvuus lasketa. Kaikki on paikalla. Joo, joo, joo. Tätä ei tarvi kuulla. Niin. Niin. Mitä asiaa, Apollon? Paikalla. Vai mitä, Apollon? Paikalla. Ootko sä jätkä kuullut satainen Virkines-bändistä? Onko se joku pornon genre? En oo kuullut. Paikalla. Sä oot typerä tietämätön kristitty paska. En mä oo kristitty. Ainoa mihin mä uskon, niin itteeni. No mitäs, Nallukka? Ootko käynyt lisää sotkumunkkeja syömässä? Kun me mennään muu, niin vaatteen vaan. Pitää mennä kohta kakalle. Ja nukkumaan. No niin! Mitä? Joko komppanialle on tullut äiti ja ikä? Hyvä! Sillä tänään saa tulla omaiset kylään! Hei nönnönnö! Kuulitko mitä Kailas sanoi? Mm-hmm. Tänään voimme nähdä omaisiamme. Ai miten ihanaa, Ritokari. Mä oon odottanut tätä päivää. Viikko oltu täällä jo. Kyllä se koti-ikävä iske. Vanhemmat tulee käymään täällä ja varmaan tyttöystäväkin tulee käymään täällä. Eikö tällä nönnönnöllä ollut joku parisuhde? Minulle ainakin pelkästään Otto vanhempani ja heidän pienikokoinen terrieri, jota inhoan. Okei. Sori, kun mä oon blokannut sut tällä ovella. Minulle taas tulee kaikki enot käymään. Toivottavasti sotkussa olisi tarpeeksi iso pöytä vapaa. Kaikki enot! Mitä? Vaatteesi ovat todella likaiset. On parempi mennä vaihtamaan ne puhtaisin varusvarastolle. Niin joo, vain likaiset alusvaatteet, sukat ja paidat voivat laskea mielenterveyttäsi aivan. No kaikko mä oon vetänyt viikon näillä samoilla alusvaatteilla täällä. Ei ihmekään. Entä sinulle, Strande? Tuleeko kenties joku lahtelainen söpö tyttö sinua katsomaan? Ei kun se isoveli tulee käymään, tuo lisää vaseliinia sille. Mikä se sinulle kuuluu? En pyytänyt ketään paikalle. Ei niitä kiinnosta tällainen paska puulaakin. Päästäänkö me asia ytimeen, kato? Näin se paha olo vaan kumpua jostain. Strandenilla ei ole ketään elämässä. Hän on yksin. Sillä on vaan esitys päällä. No, kuulostaapa ikävältä. Entäs sinä, nönnönnö? Tuleeko sinulle ketään vierailemaan? En tiedä. Tyttöystäväni Taina lupasi tulla käymään. Luultavasti vain vanhempani. Kuka ei kertonut mulle, joten mä en tiedä. Älä huoli. Kyllä sieltä aivan varmasti joku tulee. Sulla tuu varmana kukaan katsomaan, nönnönnö. On p***ana luuseri tapaus sinäkin. Hajoa paskaasi. Wow, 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 Stranden. Wow. Haista sinäkin paska. 10 minuuttia! 10 minuuttia ruokailua, mutta kun mun täytyy käydä vaihtamassa... Varsti, varustus! Ei! Nyt on semmonen hetki, että nyt mennään vaan niinku... Nyt mennään kommandona. Alusvaatteet pois, sukat pois. Paitsi, että nää on oltava päällä, kun me lähdetään syömään. Pääsekö mä vasta päivän päätteeksi sinne varusvarastolle vaihtamaan vaatteet? Räälinkersätti, mulla on jarrujälkiä ja housuissa. Minuutti! Minuutti! Ei, perke! Noni... No niin. Aamupalalle. Haluatko ohittaa Marsin? Kyllä kiitos, haluan ohittaa Marsin. Ai miten kätevä. What? Pyörtyks tää hahmo? Mitä ollaan viimein heräillä? Ei, ja mä missasin mun omaiset. Kello on 6. Sitä ollaan viimein hereillä. Ja edelleen paskat housussa. Mitä tapahtui? Pyörryit aamupalajonossa ja olit täällä koko päivän. Jäi omaisten vierailu kokematta. Olit koko päivän tajukankaalla. Mamma, tulivatko vanhempani käymään täällä? Juu. Ja taisi siellä olla sun tyttöystäväs kans. Ne kaikki tuli käymään ja mä olin pyörtynenä täällä osastolla. Miksi sun näkö on vieläkin näin heikko? Mä en näe hoitaja teidän naamaankin kunnolla. Yritä ottaa rennosti loppupäivä. Yritetään. Ihan ensimmäisenä haluaisin nää paskaset housut pois jalasta. Hei, nönnönnö! Ritokari! Tulitko sä hakemaan mua täältä? Niin, hapinnaka. Saanko mä aivovauria vai minkä takia mä en ymmärrä enää suomea? Hyvä, että olet tolpillasi.
Mennään takaisin tupaan. Mielellä. On todella harmillista, että sinulta jäi kokonaan vierailijat näkemään. Mitä? Minä näin sinun tyttöystäväsi. Hän on todella kaunis. Minulle taas tuli vain pieni osa enoistani paikalle. Pieni siellä osa! Oli Tuure, Kerkko, Matti, Sebastian, Taneli, Perttu, Kari ja Karin avoinvoima Liisa, Kurre, Niilo. Niilon koirakin muuten pääsi mukaan. Nyt! Voi hyvä ne aika, mulla alkaa olla kohta kiire vaihtamaan noi vaatteet. Please antakaa mulle uusia vaatteita. Please. Saanko mä täältä? Uusia sukkia. Kiitos. Alushousut. Jossain on vielä teepaita. Onko se tossa? On. Se on kuule Stranden ensimmäinen viikko Intissä takana. Suosittelen sun hakka tuon jälkeen käydä ehkä vaihtaa varusteet. Tai tarkistamaan ainakin. Uuteen päivään. Mitenköhän ensi viikko alkaa? Yksikössä herätys! Let's go! Me päästään lomille tällä viikolla. Mutta sitähän ne on vielä paljon tehtävää. Tänään on suunnistusharjoitusta, ammunnan kuivaharjoittelua, sotilasarvojen harjoittelua. Täyteläinen päivä tänään minuutti. Vai mitä Kailas? Se on niin täynnä, että minuuttikin tulee niin nopeasti. Kato, mitä on Lordi Läskipers? Se on Lord paljon sulle. Aha. Niin, kai sä nyt tajut, ettei saatana ole oikeesti olemassa. Saatana elää mun sisällä, ohjaa mun sielua ja kaikkia tekoja. Mitä saatana sanois siihen, jos mä pistäisin sua turpaan ja sen jälkeen kun ollaan syöty? Sä luulet olevasi jotakin, vaikka todellisuudessa oot pelkkä paska, kun saatana tulee sun luo. Joku pimeä yö, saatana tulee sun luo, ja se on sun elämän synkin hetki. Saatana leikkaa sun kyrvän irti ja grillaa sen ikuisella liekillä ja tarjoaa mulle ekan suupalan siitä. Okei, voinko mä syödä nyt mun puuron taas ihan rauhassa? Mä en tiedä, minkä takia täällä on eri annokset kuin mulla. Mulla on aamuisin puuroa ja te vedätte jonkun ihan kunnon lounaan jo. Varustus! Liikuntavarustus! Liikuntavarustus. Meillä oli aukissa yksi tuppukylän idiootti, joka ei vain yksinkertaisesti osannut suunnistaa. Ai niin, meillä oli suunnistusta. Hänen nimensä oli Tötterström. Tötterström. Hänen nauroi koko auki ja uskoisin, että koko ihmiskuntakin. Tiedän, että tässä porukassa on pari Tötterströmin kaltaista surullisen hahmon ritaria, jotka eksyvät tänään metsään. Ei voisi vähempää kiinnostaa menettää tänään iltavapaa, kun te alokkaat eksytte tuonne korpeen. Ja teitä täytyy lähteä valojen kanssa etsimään. Joten valoja taulu! Yrittäkää hyvät ihmiset muistaa, mitä pari päivää sitten opitte oppitunnilla. Mitäs me siellä opinkaan? Miten saada unen päästä nopeasti kiinni? Etsitte jokaisen rastin, leimaatte kortin rasteilla ja tulette takaisin tähän käskynantopaikalle, kun kaikki rastit on käyty läpi. Joten suunnistamaan! Mars! Etsi rastit mahdollisimman nopeasti oikeassa järjestyksessä. Käytä apuna käsissä olevaa kompassia ja karttaa. Okei. Eräligertti! Eräligertti! Käytä. Aika lähti käyntiin. Okei. Tässä pitää oikeasti suunnistaa. Missäs me nyt mennään? Se on niinku, okei. Ne on tuolla ne rastit. Katotaan, niin mä eksyn tänne metsään oikeesti. Sitten illalla ne tulee etsimään, mutta täältä. Tää tuli portti vasta. Herra alikersantti! Mitä mä nyt teen? Mä näen valoa tunnelin päässä. Täältä tullaan. Voittajana on helppo hymyillä. Hei saki. Missä ne muut tulee? Kaukana perässä. Neljonoon järjesty. Neljonoon järjesty. Yksinkö mä järjestyn? Mitä? Okei. Okay. Jahas. Kello on pykälässä. Sehän meni poikien suunnistukset juuri niin perselleen kuin arvelinkin. No kuka siellä katos metsää? Vielä on runsaasti opeteltavaa suunnistuksesta. Minä lähden nyt etsimään huuskoa, nallukkaa ja Strandeen. Niinpä tietysti. Ota telttapatja kaapistasi. Noni, sit päästään harjoittelemaan vähän tätä ampumista. Väistäkää. Väistä! Saanko mä ottaa se ase? Neljonoon järjesty! Noniin, neljonoon järjesty. Nyt lähdetään harjoittelemaan sitten ampuma-asentoja varmaan. Tämä taitaa ollakin ensimmäinen kerta, kun pääsette käsittelemään rynnäkkökivääriä. Joten pitäkää silmät auki ja korvat höröllä. Mene telttapatjalle. Boom. Nyt asetutte seisomaan patjanne viereen ja katsotte minua.
Ampuma-asento on 3. Pystypolvi ja makuasento. Ampuma-asento pystystä. Näin. Pitäkää vähän aikaa aseet paikallaan, niin mie käyn tarkastamassa. Toivottavasti se ei kävele tuohon piippulinjaan eteen. Älä kävele siihen. Ootko sä tyhmä? Pojat, pojat. Päästään huutamaan laukauksia. 3 poskilaukausta omaan tahtiin saa suorittaa. Sarja! Laukaus, laukaus, laukaus! Aivan. Siitä se lähtee. Ai että, nää on hyviä hetkiä, hyviä muistoja. Sarja! Laukaus, laukaus, laukaus. Hyvin meni. Ja sit ampuma-asento makulta. No tää ryömiminen onkin jo tuttua, kun täällä ollaan sipaa veetty tälleen ryömiä. Laukaus, laukaus, laukaus. Näin. Kyllä teidät voi ehkä joku päivä uskaltaa päästäkin ampumaan radalle. Sitä päivää odotellessa. Quickscope, quickscope, quickscope. Sotilaallisuus -1. Mitä mä tein väärin? Mitä helvettiä? Eikö sitä osata huutaa huomio? Tässäkin tuvassa. Pelkästään vetelyksiä ja äpäröitä. Ootas, laske taas. 1, 2, 3 ja 4. 4 kyrpäyrjyä, jotka tuskin edes osaa kengännauhojaan solmia. Miten kuvittelette pääsevänne läpi intin, jos ette osaa edes perusasioita? Nyt jatkuu arvomerkkien kertaus. Tulen takaisin 1,5 tunnin päästä ja silloin on jokaisen läpäistävä testi tai ei hyvä hei. Toi kekkuli ei ole siviilissä yhtään mitään. Kailas kun tulee lahenpaarissa vastaan, niin sit katsotaan kuka on kuka. Tulkoon vaikka kytät viemään mut vuosiksi vankilaan. Toi kaalaksi kusipään naama imee nyrkkiä. Onko taas Strandenilla verensokerit matalalla vai? Nälkäkiukku puskee. Aina se väkivalta on ratkaisu, niinkö? No on kyllä yksinkertainen kaveri, tiedetään. Oi saakeli! Ei! Mitä mä sanoin? Itse asiassa liikkeen nimihän on Burpee. Ja liikkeen nimi tulee amerikkalaisen fysiologin Royal Huddleston Burpeen sukunimestä. Herra Alikersti, mä jäin tänne oven ulkopuolelle. Mitä? Herra Alikersti, pitääkö mun tehdä jotain burppia liikkeitä täällä? Joo, ylös. Ja sitten... Ja noi. Hemmetti, me joudut tekemään täällä käytävällä yksin näitä. Makuulle, kyykkyyn, ylös, hyppy. Makuulle, kyykkyyn, ylös, hyppy. Kaikki tää rangaistus. Mä en osannut sanoa huomio oikein. Mä en odottanut sitä, se tuli aivan liian nopeasti. Vielä yksi. No niin, aloitetaanpa koe. 2 salmiakkia upseerikokeilas. Tämmönen paksumpi natsa vääpeli. Tämä kersantti. 1 salmiakki upseeri oppilas. 2 natsaa alikersantti. Tää on yliluutnantti. Aliupseeri oppilas. Aliupseeri uppilas. Tää on luutnantti. Tää on hyvin majurimainen nappula. Sitten 3 pientä nappulaa kapteeni. Boom! Jatkatte samaan malliin, niin ei kukaan voi kuittailla meidän joukkuetta komppanian tyhmimmäksi. Iltavahvuuslaskenta ohi. Mene tupaan. Olen tuvassa. Eikö tää on väärä tupa? Hetkinen, täällä on mun tupa. Tere, tere! Kiitoksia, että olitte jälleen katsomassa uutta Intti-jaksoa. Jättäkää videolle tykkäys, jos pidit tästä. Ja ei muuta kuin unta palloa ja seuraavaa aamua. Hyvää yötä!